Se ei siinä rauhoituppa, ei oo mikään hengihätä. Saanko mä laittaa tää, saanko mä laittaa tää leffaa Jakke, please? Jaakko, saaks sä laittaa leffaa? Saanko mä laittaa leffaa? Sori, tuli hidasta. Siinä on kolmas vielä. Siinä on kolmas vielä. Et Chase, saako laittaa leffaa? Mennäpä, voinko mä laittaa tää leffaa, kun jatkaa, mutta ei tohon pysty ampua. IP joku aina. Mulla ei rendaa vittu mikään. Miki, tuu vittu kaatturin sipparin takaa. Ota pistä pois kädestä ja vedä vaatteet vittu. Selkä. Oho. Mitä onks toi? Yksikö oli räkkö? Eiku A. Missä? En mä tappanut saas. Mä en osunut. En mä tappanut saa.